Neuvostoliitto aloitti hyökkäyksen Suomeen marraskuun 30. päivänä 1939. Hyökkäystä edeltäneissä neuvotteluissa Neuvostoliitto oli esittänyt Suomelle aluevaatimuksia, joihin Suomi vastasi kieltävästi. 26. marraskuuta Neuvostoliitto jätti Suomelle nootin, jossa se väitti Suomen tulittaneen rajan yli Mainilan kylää. Tämän jälkeen Neuvostoliitto sanoi irti maiden välisen hyökkäämättömyyssopimuksen ja katkaisi diplomaattisuhteet. Neuvostoliiton johto oli laskenut Suomen kukistuvan muutamassa viikossa. Taistelut kestivät 105 päivää Neuvostoliiton pääsemättä tavoitteisiinsa ja rauha solmittiin Moskovassa maaliskuun 13. päivänä 1940. Suomen talvisotaa käytiin 105 päivää marraskuusta 1939 maaliskuuhun 1940. Neuvostoliitto oli päättänyt liittää Suomen turvallisuusvyöhykkeeseensä sijoittamalla tänne tukikohtia ja taivuttamalla suomalaiset valitsemaan sosialistisen järjestelmän. Suomi ei tähän suostunut, vaan säilytti itsenäisyytensä taistelemalla. Neuvostoliitto aloitti hyökkäyksen marraskuun 30. päivänä koko yhteisen rajan pituudelta ja pommituksilla kotialueelle. Puna-armeijan tehtävänä oli antaa ratkaiseva isku Suomen armeijalle tunkeutumalla maahan kaikilta suunnilta. Suomen ylipäällikkönä oli sotamarsalkka Mannerheim ja hänen johdollaan suomalaiset asettuivat puolustukseen. Karjalan kannaksella tämä tapahtui Kaakkoisrajan suojaksi rakennetulla pääasemalla Mannerheim-linjalla. Tunnetuiksi tulivat paikan nimet Summa ja Taipaleenjoki. Neuvostojoukkojen hyökkäys pysähtyi tähän yli 2 kuukaudeksi. Alkoi asemasotavaihe. Sotaa käytiin kuitenkin koko ajan sekä asein että propagandalla. Neuvostoliitto oli keskittänyt yllätyksellisen paljon joukkoja Laatokan ja Jäämeren väliselle alueelle. Suomalaiset pystyivät sielläkin pysäyttämään neuvostodivisionien hyökkäykset ja tuhoamaan suuria osia joukoista Tolvajärvellä ja Äglajärvellä, Suomussalmella ja Raatteessa sekä Laatokan, Karjalan ja Kuhmon moteissa. Neuvostoarmeija oli vahvuudeltaan ylivoimainen. Panssarivaunujen kohdalla ylivoima oli jopa 100-kertainen.
Koko maailma seurasi voimasuhteiltaan epätasaista taistelua Pohjolan talvessa. Suomalainen sisu tuli kansainväliseksi sanaksi. Kansainliitto tuomitsi Neuvostoliiton hyökkäyksen ja Englanti ja Ranska suunnittelivat apuretkikunnan lähettämistä Norjan ja Ruotsin halki Suomen tueksi. Sodan ratkaisu tapahtui Karjalan kannaksella. Suomen puolustautumismahdollisuudet tuntuivat maaliskuun alussa melko vähäisiltä, eikä länsimaiden lupailema apu olisi ehtinyt perille ennen huhtikuuta. Suomen johto joutui toteamaan, että armeijaa uhkasi täydellinen tuhoutuminen. Siksi allekirjoitettiin Neuvostoliiton esittämä rauhansopimus. Suomi joutui luovuttamaan 10% pinta-alastaan ja menetettyjen alueiden siirtoväki oli sijoitettava muualle maahan. Puna-armeijan tappiot olivat 5-kertaiset Suomeen verrattuna, mutta toisaalta Suomi menetti väestöstään 2%, Neuvostoliitto vain 2 promillea. Sotatoimet lopetettiin maaliskuun 13. päivänä kello 11. Yksin taistelleen Suomen armeijaa ei kuitenkaan ollut lyöty, kun sota päättyi Suomen kannalta katkeraan rauhaan. Vaikka maailman tilanne oli kesällä 1939 kiristynyt sodan odotukseksi, Suomessa elettiin optimismin aikaa. Talous ja kulttuuri kehittyivät ja Helsinkiin oltiin järjestämässä olympiakisat kesällä 1940. Nuori, kansallisten arvojen ja 20-luvulla kansalliskiihkonkin leimaama kansakunta oli avaamassa oviaan maailmaan. Vain Neuvostoliittoon suhteet säilyvät muodollisina. Oli vaikea uskoa, että maailman kommunismi olisi luopunut yrityksistään Suomen valtiojärjestyksen ja valtiollisen aseman muuttamiseksi. Kansalaissodan 2 vuosikymmentä aiemmin aiheuttamat haavat olivat parantumassa. Hallituksen koostumus ylitti tämän hämärtyneen rajaviivan ja presidenttinä oli kansanmies, maanviljelijä Kyösti Kallio. Kielikiistat suomen ja ruotsinkielisten välillä olivat laantuneet. Maailmantilanteen kiristyessä puolustustahto oli luja. Oli syntymässä yhteishenki, joka sodan sytyttyä sai nimen talvisodan henki.
Silkkipytty päässä, kuljeskelin tässä, kadulla mä aivan äskettäin. Silloin neitosen niin sievän minä näin, että sydämeni lensi nurin päin. Kysyin hältä ensinäkemältä, tulisiko seurakseni hän. Mutta vastauksen sain niin terävään, että tuntehensa ymmärrän. Se sattui ihan paikalleen. Pää kesti, mutta hattu ei. This is the national program from London. Germany has invaded Poland and has bombed many towns. September 1st, 1939. Here is Count Raczynski, the Polish ambassador in London. Germany attacked Poland suddenly and without any declaration of war on Friday, September 1st. Helsingin asemalaituri on tungokseen asti täynnä yleisöä. Katettu hallikin on niin täynnä, että vaikea siellä on askeltakaan ottaa. Me kaikki olemme saapuneet tänne saattamaan valtioneuvos Paasikiveä, joka lähtee junalla neuvottelumatkalle Moskovaan. Hän matkustaa sinne. Moskova vaati Suomelta Leningradin turvallisuuteen vedoten Hangon kaupungin ympäristöineen meritukikohdaksi, Lappohjan sataman ankkuripaikaksi sekä Suomenlahden ulkosaaret. Karjalan kannakselta olisi luovutettava Lipolan Koiviston kauppalan eteläpuoleinen alue. Lisäksi Neuvostoliitolle olisi luovutettava Petsamon alueelta osa kalastajasaarennosta. Neuvostoliitto tarjosi vaatimustensa vastineeksi Repolan ja Porajärven käsittävän alueen. Se vaati myös rajalinnoitteiden hävittämistä ja sopijapuolten sitoutumista olemaan liittoutumatta toisiaan vastaan. Se oli valmis hyväksymään Ahvenanmaan linnoittamisen, jos suomalaiset tekisivät sen yksin.
kotikontujen hienoita tervehtien. Tämä laulumme kaikukoon. Yli peltojen, vetten ja tunturien aina hangon. Kesällä 1939 varustelutöitä tehtiin lähes yksinomaan vapaaehtoisin siviilivoimin. Linnoitustöihin osallistui väkeä kaikista yhteiskuntaluokista. Työmiehet ja johtajat, opiskelijat ja professorit työskentelivät vierekkäin montuissa. Kesäloman viettäminen linnoitustöissä oli itsestäänselvä asia. Halukkaita oli enemmän kuin voitiin sijoittaa. Se oli ensimmäinen kouriin tuntuva osoitus suomalaisten yhteishengestä ja puolustustahdosta. Lotat hoitivat muonituksen. Rajan turvakeräys tuotti 11,2 miljoonaa silloista markkaa. Sormuksia ja arvoesineitä luovutettiin ilmatorjunnan vahvistamiseksi. Missä te olitte silloin, kun hyökkäys? Olin asunnossani. Tässä samassa talossa siis? Samassa talossa. Ja puhumme justiin, että vaara on ohi. Siinä samassa tuli sellainen kamala räjähdys. Niin? Että ikkunan kirpaleet tulivat sisään. Vaimoni ja tyttäreni juoksi suin päin rappusi alas ja siellä muodostui pakokauhu. Niin? Menimme kellarin suojakammion kautta, mutta sieltä tuli kaasut vastaan luultavasti. Termittikaasun vaan fosforikaasun tuoksu, jossa oli niin kamalan kova ja liekit vastaan. Täytyimme hakea toista tietä, yli pihan. Sirpaleita ja plootun kappaleet sinkolivat vaan, josta oli haavuttu siitäkin. Ja kyllä oli siinä portinpielessä jo haavuttuneetakin jonkun verran. Keltä käsi sirpautunut. Ja niin, joka tapauksessa hirveätä tuhoa. Koko tämä edustakin, tämän talon edusta, se on täynnä lasisirpaleita, koko piha on yhtenä romuraunioina. Ja katsoessani tuonne ylös seiniä näemme täynnä konekiväärin ammuksien jälkiä. Venäläiset ovat paitsi pommeja käyttäneet myöskin konekivääriä hyökätessään Helsinkiin.
Laulu soi joka puolella ja kimpali kivitalojen seiniä pitkin. Eduskuntatalosta Töölönlahden yli Sörnäistenmäen muureihin. Laulamme samaa laulua koko kaupungin halki. Savupatsaat kohosi ympärille ja ambulanssia pillitsoo. Tuntui siltä, kun koko kaupunki olisi laulanut mukana. Reilun vuorokauden junamatkan jälkeen tultiin pääteasemalle. Sieltä alkoi hiihtomarssi kohti Kaakkoa. Jo junamatkan loppuvaiheessa oli kuulunut kaukaista tykistön jylyä. Nyt se kuului yhä selvempänä. Kauempana rintaman yllä lepäsi sakea savuvaippa. Näinköhän sitä mennään suoraan tuohon terästuiskuun. Sulle laulan Suomen loppaa, laulun reippaan kaiukkaan. Tää on kaikki aivan totta, soikohon siis kauttamaan. Uljaasti sankari mielin, työtä teitsä valvoen, kanssa Suomen. Vuonna 1921 perustettiin suojeluskuntajärjestön rinnalle naisten vapaaehtoinen maanpuolustusjärjestö Lotta Svärd. Nimi oli saatu J.L. Runebergin Vänrikki Stålin tarinoista. Lotat käyttivät erityistä harmaata Lotta-pukua. Heidän toiminnassaan korostui isänmaallisuus ja kristillinen eettisyys. Lotat toimivat vanhastaan muonitustehtävissä, mutta varsinkin 1930-luvulla heitä koulutettiin myös viesti-, ilmavalvonta- ja sairaalatehtäviin. Muuten on muistettava, että niitä julisteita, joita näette siellä täällä katujen ja teiden varsilla,
ei ole pantu näkyviin turhan takia. Vakoiluvaara ei ole vain tyhjä sana, ikävä kyllä. Jos puhutte liikoja, voitte itsekin joutua esimerkiksi seuraavanlaiseen tilanteeseen. Niin, katoskin mä sen jäseltä taas oikein hyvin. Katos, oli sillä tavalla, että Niemiskä oli kuullut Peltoskalta, että Mäkisen poika oli taas kertonut Mäkiskän poika Kalle. Katot, tiedä se, joka alkaa säältä rintamalla jossain sopivassa. Juu, se oli muuten viime viikon lomaa justiin. Niin se oli kertonut, katos, sillä että sieltä, missä hän palvelee, niin olis vain mikä se paikka nyt taas olikaan. Kyllä se kohtuulee, olis vain kuin se nyt on. Juu, katos, kun jää kielenpä sekä saa ulos. Mikä ihme se on? Ai nyt mä kuulen muista. Juu, se... Niin, muistakaamme, vaanivia korvia on kaikkialla. Pitäkäämme kielemme kurissa. Järvenjäällä näkyy 4 hahmoa. Näyttivät hiihtävän, ja siitä pääteltiin, että ovat omia miehiä. Ehkä myös etsimässä ryssiä. Lähdettiin hiihtämään niiden luokse, mutta kun päästiin lähemmäksi, niin huomattiinkin miesten olevan ilman sauvoja ja suksia. Kuitenkin ne liikkuvat niin kuin olisivat hiihtäneet. Silloin me tiedettiin, että ne on vihollisia. Svenska Frivilligkårenin komentajana oli ruotsalainen jo Suomen vapaussotaan vapaaehtoisena osallistunut kenraaliluutnantti Ernst Linder. Vapaaehtoisista osastoista vain Frivilligkåren toimi rintamalla. Se liitettiin kenttäarmeijaan 20. joulukuuta ja 29. helmikuuta se otti rintamavastuun Sallan suunnalla. Sille alistettiin myös alueelle jääneet suomalaisjoukot. Suvannolla oli miehityksen vaihto. Me käveltiin jonossa oppaan perässä hiljaisena poikina, kun yhtäkkiä säpsähdettiin vähän. Kaikki pysähtyi ja vilkuli toisiin. Päät meni vähän kumaraan ja kryttäiltiin, että miten syvää voisi mennä, ettei näyttäisi muita aremmalla. Ja jokainen löi maihin. Lunta, maata ja oksia lenteli joka puolella.
ja opas sen kun jatko matkaa. Hitto. Upseerimiehet rähmällään ja opas, tavallinen sotamies, oli kuin käpy olisi pudonnut. Ja kun me sinne korsulle sitten päästiin, niin me paiskauduttiin sinne yhtä aikaa, kyynärpäätaktiikalla. Vartiomies Virno oli ovesussa. Mua hävetti se hätä. Sen takia piti vähän aikaa viivytellä ulkopuolella, tutki ympäristöä ja vaihtaa kaverin kanssa pari sanaa, etteivät olisi heti ruvenneet pelkuriksi haukkuun. Taipaleen tilanteesta en tiennyt mitään. Ja koska taistelut jatkuvat ja puolustajia oli hirvittävästä tulesta huolimatta vielä hengissä, arvelin asemien olevan lujat. Mielessäni katson pienestä ampuma-aukosta luotien ja sirpaleiden tulimerta, piikkilanka estettä, miinakenttää, tulisulkuja, joihin vihollisen joukot kaatuivat. Mutta kuvittelut vahvoista asemista oli toiveajattelu. Taipaleessa ei ollut edes sellaisia asemia kuin suvannut.
Jäämeren ja Suojärven välisellä alueella vihollinen ylitti rajan Lieksan suunnalla, Kuhmossa, Suomussalmella ja Sallassa sekä valtasi Kalastajasaarennon Petsamossa. Puna-armeijan 54. divisioona hyökkäsi Repolan Kuhmon suunnalla. Se saapui yhdessä viikossa tärkeään Rastintien risteykseen ja uhkasi jo Suomen pohjoisesta etelään johtavia yhteyksiä. Suomalaiset onnistuivat pysäyttämään vastustajan ja Suomussalmen ja Raatteen taisteluiden päätyttyä, Siilasvuon 9. divisioonan pääosat keskitettiin Kuhmon suunnalle. Venäläisen divisioonan pääosa saarrettiin siellä tammikuun lopulla. Ensimmäisellä sotaviikolla 163. neuvostodivisioona valtasi Suomussalmen. Alueelle keskitettyjen suomalaisten lisäjoukkojen mukana saapui Suomussalmen suunnan komentajaksi eversti Siilasvuo. Ryhmä Siilasvuo aloitti välittömästi hyökkäyksen lyödäkseen neuvostojoukot. Tähän sen voimat eivät riittäneet, mutta neuvostodivisioonan tieyhteys saatiin katkaistua. Alueelle keskitettiin lisää joukkoja ja Siilasvuon johtama 9. divisioona löi neuvostodivisioonan 2 rykmenttiä. Osia niistä irtautui jäätyneen Kiantajärven kautta pohjoiseen. Ryhmä Susi löi pohjoisempana olleen 163. divisioonan 3. rykmentin joulupäivänä alkaneissa taisteluissa. Heti Suomussalmen taistelujen päätyttyä 9. divisioona aloitti valmistelunsa lyödäkseen Raatteentietä länteen pyrkivän 44. divisioonan. Tammikuun ensimmäisenä päivänä alkaneessa hyökkäyksessä 9. divisioona pilkkoi neuvostodivisioonan useisiin motteihin ja aloitti tämän jälkeen niiden tuhoamisen. Taistelut Raatteen tiellä päättyivät tammikuun 7. päivänä ja suomalaisille jäi sota saaliiksi käytännössä neuvostodivisioonan koko varustus. Raatteen suunnalle muodostettiin tämän jälkeen osasto Kari, joka ryhmittyi puolustukseen valtakunnan rajan tuntumaan. Ryhmä Susi asettui Kelojoen länsirannalle ja 9. divisioona siirrettiin Kuhmon suunnalle. Kantalahden Sallan suunnalla venäläisten tarkoituksena oli vallata Rovaniemi ja jatkaa sieltä Tornion suuntaan. Venäläisen 122. divisioonan osastot löivät suomalaiset, saavuttivat Sallan kirkon kylän ja saivat joulukuun 9. haltuunsa tienhaaran, josta oli mahdollista edetä Joutsijärven kautta Kemijärvelle ja Savukosken kautta Pelkosen niemelle. Joutsijärvelle ja pohjoisempana Pelkosenniemen edustalle venäläiset saapuivat joulukuun 16. päivänä. Joukot uhkasivat välittömästi Kemijärveä. Lapin ryhmän vastahyökkäys pakotti Pelkosenniemelle edenneet neuvostojoukot perääntymään Savukosken kautta Sallan kirkonkylän luoteispuolelle Saijaan. Tämän jälkeen suomalaiset saattoivat keskittää joukkojaan Joutsijärvelle ja saivat venäläiset kaivautumaan asemiinsa. Venäläiset vetäytyivät huoltovaikeuksien takia Joutsijärveltä Märkäjärvelle tammikuun 11. päivänä. Murmanskin suunnalta neuvostojoukot valtasivat sodan alettua ilman erityisiä ponnisteluja Petsamon Liinahamarin sataman sekä luostarin. Suomalaiset tuhosivat Liinahamarin satamalaitteet ja kalastusalukset sekä kävivät viivytystaistelua Höyhenjärven tasalle asti. Siellä venäläisten eteneminen pysähtyi joulukuun 12. päivänä. Neuvostojoukkojen liike lounaaseen alkoi taas helmikuun lopulla. Nautsi vallattiin maaliskuun 3. päivänä, jonka jälkeen neuvostojoukot asettuivat puolustukseen.
Suojärveltä neuvostojoukoille avautuivat hyökkäystiet länteen ja luoteeseen. Suomalaiset pysäyttivät vihollisen Tolvajärvellä ja työnsivät sen Aittojoelle. Suojärven Loimolan suunnassa vihollinen pysäytettiin Kollaanjoella ja suomalaiset pystyivät pitämään täällä asemansa sodan loppuun asti. Käsnäselän ja Salmin suunnista länteen etenevät vihollisjoukot pysäytettiin Syskyjärven Kitelän tasalle. Tammikuun 6. päivänä aloitettu vastahyökkäys johti Laatokan rantatien katkaisuun ja Kitelän suurmotin syntyyn. Laatokan Karjalan mottitaistelut jatkuivat sodan päättymiseen saakka. Ryhmä Talvelan tehtävänä oli lyödä Korpiselän ja Ilomantsin suuntiin etenevät vihollisjoukot. Se pysäytti Ilomantsin suuntaan hyökkäävän vihollisen Oinaan Salmella ja pohjoisemman tien suunnassa Kallioniemen Lossilla. Ryhmä Talvela aloitti joulukuun 12. päivänä vastahyökkäyksen Tolvajärven suunnalla ja löi Ankarissa taisteluissa neuvostodivisioonan. Tolvajärveltä hyökkäystä jatkettiin Ägläjärven kautta Aittojoelle, jonne hyökkäys pysäytettiin päämajan käskystä. Neuvostojoukkojen ensimmäinen Mannerheim-linjan läpimurtoyritys tapahtui joulukuun 6. ja 7. päivänä Itäkannaksella Taipaleen lohkolla. Neuvostojoukkojen hyökkäykset torjuttiin siellä myös joulukuun 15. ja 17. päivän välillä. Joulukuun 17. ja 21. päivän välillä neuvostojoukkojen läpimurtoyritys torjuttiin Länsikannaksella Summan ja Lähteen lohkoilla. Torjunnan onnistumista kutsuttiin maailmalla Summan ihmeeksi. Joulukuun 6. päivänä neuvostojoukot aloittivat hyökkäyksen Taipaleen lohkolla ja pääsivät Taipaleen joen yli Koukunniemessä. Taisteluja käytiin kiivaina koko Taipaleen lohkolla 5 päivää. 4 päivää myöhemmin neuvostojoukot aloittivat uuden hyökkäyksen tunkeutuen suomalaisasemiin Koukunniemen Kirvesmäessä ja Terenttilässä. Suomalaisjoukot palauttivat pääaseman takaisin haltuunsa 2 päivän kuluessa. Neuvostojoukot pystyivät pitämään asemansa Koukunniemessä, mutta eivät pystyneet murtamaan suomalaisten puolustusta. Neuvostojoukot yrittivät vielä jouluna turhaan läpimurtoa Kelian lohkolla. Tämän jälkeen alkoi Kannaksella asemasotavaihe. Helmikuun alussa neuvostojoukot aloittivat suurhyökkäyksen Karjalan Kannaksella. Lähteen lohkolla ne onnistuivat murtautumaan suomalaisasemiin. Ylipäällikön käskystä Kannaksen armeija vetäytyi pääaseman takana olevaan väliasemaan. Täällä taisteluja käytiin 9 päivää. Rannikkotykistön joukot vetäytyivät Koiviston saarelta. Muutamaa päivää myöhemmin annettiin käsky vetäytyä taka-asemaan. Ratkaisevat taistelut käytiin 3 pääsuunnalla. Vuosalmen alueella, Viipurin itä- ja pohjoispuolella ja Viipurin lahdella. Neuvostojoukot onnistuivat katkaisemaan Viipurista Helsinkiin vievän valtatien ja uhkasivat sodan päättyessä jo Viipuria.
Varsinainen suurhyökkäys alkoi helmikuun 11. päivänä ja iltaan mennessä neuvostojoukot saivat lähteen lohkolla aikaan 4 kilometrin laajuisen sisäänmurron. Suomalaiset yrittivät 2 päivän kuluttua palauttaa asemansa lähteen lohkolla noin 3 rykmentin vastahyökkäyksellä, mutta tuloksetta. Neuvostojoukot jatkoivat hyökkäystään ja ylipäällikkö Mannerheim päätti vetäytymisestä väliasemaan länsikannaksella. Maaliskuun 2. päivänä neuvostojoukot aloittivat hyökkäyksen Viipurilahden saaria vastaan ja 7. armeijan komentaja Kirill Meretskov sai tehtäväkseen hankkia sillanpääaseman Viipurin Helsingin valtatien varrelta. Venäläiset sitoivat puolustajan voimia etenemällä jään yli Suursaaren ja Lavansaaren kautta kohti Kotkaa ja Virolahtea. Yhteensä 7 Itämeren laivaston hiihtopataljoonaa hyökkäsi maaliskuun 4. päivänä Ristniemen ja Kotkan välisellä alueella. Yritys kuitenkin kuihtui hyisillä jäälakeuksilla. Pullinniemestä jään yli edenneet venäläiset pureutuivat samaan aikaan maihin Viipurilahden länsirannalle Häränpääniemeen ja Vilaniemeen. Maaliskuun 8. päivänä neuvostojoukot onnistuivat katkaisemaan Viipurista Helsinkiin vievän valtatien. Ne laajensivat sillanpääasemaa länteen, pohjoiseen ja koilliseen. Lännessä Vilajoella ne pääsivät tunkeutumaan lähes 13 kilometrin syvyyteen. 7. armeijan vasemman sivustan 6 divisioonaa pureutuivat lopulta noin 40 kilometriä pitkälle rannikkokaistaleelle. Neuvostojoukot lähestyivät Viipuria painopisteiden ollessa Talin Portinhoikan, Tammisuon, Karjalan esikaupungin, Rautatien ja Pappilan niemen suunnissa. Sodan päättymispäivänä suomalaisten puolustusasemat olivat varsinaisen kaupunkialueen itäreunalla. Rautatieaseman suunnassa neuvostojoukot pääsivät jo näköetäisyydelle keskustasta. Neuvostoliiton 13. armeijan vasen sivusta eteni Kaunissaareen ja Noskuan selälle, sekä rintaman keskiosassa Pölläkkälän aseman lohkolla Kaupin saareen ja ylitti 5 rykmentin voimin Vuoksen 2 kohdasta. Äyräpään kirkon luona ja Vuosalmella käytiin ankaria taisteluita. Hyökkääjän päivätappiot olivat siellä jopa 700 miestä. Maaliskuun 11. päivänä venäläiset pääsivät Vuosalmen yli, ja tilanne alkoi olla suomalaisten kannalta kestämätön.
Rauha solmittiin maaliskuun 13. päivänä kello 11, kun sotaa oli kestänyt 105 vuorokautta. Rauhanehdot olivat kovat. Maan pinta-alasta menetettiin noin 11% ja noin 420 000 karjalaista evakkoa jouduttiin sijoittamaan muualle Suomeen. Kansalaiset, te olette jo eilen radiossa kuulleet ja tänään sanomalehdissä lukeneet ne rauhan ehdot, joiden pohjalla meidän on ryhdyttävä tulevaisuuttamme rakentamaan. Hämmästyneinä olemme saaneet kokea, miten Pietari Suuren harrastukset ovat heränneet henkiin Neuvostoliitossa. Taas uusiutui historiassamme monta kertaa esiintynyt ilmiö, että suuri osa Viipurin lääniä ja sen vapauttaa rakastava kansa tahtotaan irroittaa maamme yhteydestä, johon se kansallisella, historiallisella ja maantieteellisellä oikeudella kuuluu. Nämä kansalliset siteet ovat kumminkin niin lujat, että meidän on yhdessä kestettävä ja tasattava se kova kohtalo, joka heitä ja koko maatamme on kohdannut. Ja meillä täytyy olla kuntoa siihen, sillä Suomen kansa ja itsenäinen Suomi kaikkine kansallisina oikeuksineen on sodan jälkeen voitu säilyttää lukuun ottamatta mainittuja alueita. Sen menetys on valitettava tappiomme, mutta voittopuolelle merkitsee historia sitkeän oikeustaistelumme moraalisen voiton, jonka arvon suuruutta tuskin voimme vielä nykyhetkellä kyllin arvioida. Suomen kunniakkaan armeijan sotilaat. Rauha on solmittu maamme ja Neuvosto-Venäjän välillä. Ankara rauha, joka on Neuvosto-Venäjälle luovuttanut melkeinpä jokaisen taistelukentän, millä te olette vuodattaneet vertanne kaiken sen puolesta, mitä me pidämme kalliina ja pyhänä. Te ette ole tahtoneet sotaa. Te rakastitte rauhaa, työtä ja kehitystä. Mutta teidät pakotettiin taisteluun, jossa olette tehneet suurtöitä, tekoja, jotka vuosisatoja tulevat loistamaan historian lehdillä. Yli 15 000 teistä, jotka lähditte kentälle, ei enää näe kotejansa, ja kuinka monet ovatkaan ainiaksi menettäneet työkykynsä. Mutta te olette myös jakaneet kovia iskuja, ja kun nyt 200 000 vihollistamme lepää hangessa, tai tuijottaa särkyneen katseen tähtitaivaallemme, ei syy ole teidän. Te ette heitä vihanneet ja tahtoneet heille pahaa, vaan seurasitte sodan ankaraa lakia, tappaa tai kuolla itse. Sotilaat, olen taistellut monilla tanterilla, mutta en vielä nähnyt vertaisianne sotureita. Olen ylpeä teistä, kun olisitte omia lapsiani, yhtä ylpeä tuntureitte miehestä Pohjolassa kuin Pohjanmaan lakeuksien, Karjalan metsien, Savon kumpujen, Hämeen ja Satakunnan viljavien vainioitten, Uudenmaan ja Varsinais-Suomen lauheitten lehtojen pojasta. Olen yhtä ylpeä uhrista, jonka tarjoaa köyhän majan poika, siinä kuin rikaskin.
Tähän asti heitä on vain syötetty sanoilla ja vaatetettu valheilla. Mutta suomalaisissa vankileireissä he saavat sellaisen kohtelun, jota eivät edes unissaankaan ole osanneet kuvitella. Vähän yrittävät Iivanat ruokansa eteen työtäkin tehdä, mutta eihän paleentuneessa ja nälkiintyneessä ryssässä paljoakaan voimaa ole. Sen lukuhommakin käy vähän visaisesti, mutta apua kun saavat, niin jotakin kai raamatustaankin ymmärtää.